Venemestarin vuoden 2015 veneiden suurvertailun kohderyhmäksi muodostui 7-metriset e-cruiser-veneet. Eräänlaisena, tämän ryhmän eräänlaisena kokoonkutsujana toimii Finnmaster T7, joka esiteltiin helmikuussa Helsingin venemessulla ja valittiin tuoreeltaan heti messujen vuoden retkiveneeksi. Rinnalleen Finnmaster saa Askeladden C75 Cruiserin, AMT 230DC:n, Flipper 760DC:n sekä Yamariin 68DC:n. Moottoreina näissä kaikissa vertailuveneissä on 250-300 hevosvoimainen perämoottori, Askeladdenissa ja Flipperissä 300 hevosvoimainen Mercury Verado, Finnmasterissa ja Yamariinissa 250 hevosvoimainen Yamaha ja AMT:ssä 250 hevosvoimainen Honda. Kokoeroa pienimmällä ja suurimmalla veneellä on noin 0,5 metriä. Askeladden ja Flipper on 7,5-7,6 metriset, Finnmaster tasan 7-metrinen ja Yamariin ja AMT 6,8 metriset.